Päivää. Päivää. Sattuuko neitokainen muistamaan sellaista potkua, joka mulle annettiin tuossa ulko-ovella? Minä muistan mainiosti. Jaha. Ja siinä se tyttöni puhui itsensä pussiin. Raskauttava tunnustus tuli pahemmin pyytelemättä. Saako esittäytyä sosiaalitarkastaja Uudo Turhapuro? Tässä paperini, ja kannattaa keskittyä lukemaan nimenomaan nämä punaisella alleviivatut kohdat. Mitä tuli tehtyä? Tuli revittyä virallinen paperi. Se on rankastus. Se on hirveä rankastus. Tsat, poju. Pieni lisäys tuohon äskeiseen puheenvuoroon. Sinä olet nyt entinen sosiaalitarkastaja. Aha, vai entinen? Luuleeko tytteli, että virka loppuu, kun paperit revitään? Ei, vaan se virka loppui jo ennen kuin se paperi revittiin. Että tää? Kas kun ne soitti sieltä sosiaalivirastosta ja kysyi hädissään, että onko Uno Turhapuro tavattavissa, kun on tapahtunut virheellinen nimitys. Kun ketään ihmistä ei voi lain mukaan palkata tutkimaan omaa asiansa. Ja jos herraa kiinnostaa, niin me tietysti voimme soitella sitten myöhemmin sinne sosiaalivirastoon. Niin? Puhuko herra vuoristoneuvos nyt ihan varmasti totta? Onko vuoristoneuvos ihan varmasti terve? Jaa, no, selvä on. Näkemiin. Terve. Jaaha. Saanko pyytää, herra toimitusjohtaja, tätä tietä, olkaa hyvä. Tätä tietä, herra toimitusjohtaja, minä opastan teidät huoneeseenne. Siis puhutko se tälle Turhapurrolle, Uuno Turhapurrolle? Kyllä, minä puhun toimitusjohtaja Uuno Turhapurrolle. Seuratkaa, olkaa hyvä. Kas niin, tässä nyt sitten on teidän työhuoneenne. Ja tuolla on työpöytä. Siis minä korostan työpöytä. Se ei ole yöpöytä, sillä ei nukuta. Eikä se myöskään ole syöpöytä, sillä ei syödä. Ja tuolla taustalla on baarikaappi, se on aika äskettäin täytetty. Oliko muuta kysyttävää? Siis miten niin muuta kysyttävää? Eihän mä oon vielä mitään kysynyt. No onko yleensä mitään kysyttävää? No, nythän on ilmeisesti niin, että tilanteet meikäläisen elämässä vaihtelee niinku melko nopeasti. Sanoisinko tuhka tiheeseen. Täytyy oikein niinku pikkusen miettiä, että mitä sitä nyt oikein kysäisit. Jos tästä nyt semmoisen lyhyen yhteenveto ja nopea yhteenveto vetäisi ja tyttelien puheesta, niin tuntuisi siltä niinku, että meikäläinen olisi tämmönen toimitusjohtaja. Aivan niin. Tuura soitti juuri ja nimitti teidät toimitusjohtajaksi. Täysin valtuuksin. Kaikki firman rahat käytössä. Oliko muuta kysyttävää? No kieltämäti. Nyt ruppeepi pakkaamaan päähän kaiken näköistä pikku kysyttävää. Sanoko tytteli, että täysin valtuuksin ja kaikki rahat käytössä? Kyllä. Oho. Sanos muuta. No, ensimmäiseksi eittämäti tulee mieleen semmoinen kysymys, että missä mahtaa olla firman tämmöinen niinku luottokortti? Se on tuolla, ylimmässä laatikossa. Tämä. Juuri se. Se on niin sanottu kultareunainen rajaton luotto. Ettei tää nyt voi sattua sanoa, mikä semmoinen niin sanottu pilailuväline. Ei ole. Ennen kuin minä nyt ollenkaan uskon tätä meikäläisen kohtalle osunutta onnea, niin kyllä mun vissiin pikkasen täytyy käydä testailemassa tätä korttia. Siitä vaan! Joo. Yksi kysymys olisi vielä. Mahtakohan neitokaisella olla minkäännäköistä käsitystä siitä, että minkäköhän takia meikäläistä tehtiin tämmönen toimitusjohtaja? Ei ole aavistustakaan. Minä epäilen täydellistä hermoromahdusta. Tai sitten Turralla asiat on oikein huonosti. Ai jaha, että tämmönen on siis tyttelin näkemys tästä asiasta. No puhutaan sitä myöhemmin. Palaajan myöhemmin. Kohta puoli. Kortti.